Hienoa, että olette kaikki todellakin täällä tänään ja että tämä päivä todellakin tapahtuu juuri tänään. Tämä päivä on ennen kaikkea vammaisten ihmisten päivä. Onnea teille kaikille! Mutta vammaisten oikeudet ovat meidän kaikkien asia. Ja onnea myös Suomen valtiolle. Valtiota voi tänään onnitella hienosta saavutuksesta. Suomi on siirtynyt tärkeän askeleen kohti vammaisten oikeuksien täysimääräistä toteutumista. Siihen on matkaa, hyvät ihmiset, mutta nyt sitä varten on luotu vahva, tärkeä, uusi, voimaa antava työkalu. Sillä tänään, todellakin juuri tänään, YK:n vammaisten oikeuksien yleissopimus astuu voimaan. Me kaikki teemme tästä juhlapäivän, olemme tänään juhlimassa sitä tässä eduskunnan tämänhetkisten toimitilojen edessä, tässä kauniissa puistikossa Helsingin keskustassa. Luvassa on tunnin ajan tervehdyspuheita ja musiikkia ja performanssia. Sen jälkeen siirrymme kaikki jatkamaan juhlaa tuohon tien toiselle puolelle musiikkitaloon, josta vähän lisäohjeita tästä siirtymisestä hieman myöhemmin. Viittomakielen tulkkeena meillä tänään tässä vieressäni Saija Ruuskanen ja Nina Nalli. Heille jo nyt paljon kiitoksia. Oma nimeni on Kaari Mattila ja olen Ihmisoikeusliitto-nimisen ihmisoikeusjärjestön pääsihteeri. Nyt kutsun tänne tämän päivän avauspuheenvuorot esittämään kaksi vammaisten oikeuksien konkaria. He ovat olleet vaikuttamassa pitkään vammaisten oikeuksien puolesta ja myöskin vaikuttaneet sitkeästi siihen, että Suomi lopulta ratifioi tämän YK-sopimuksen. Esittelen heidät kohta, mutta pyydän ensin tähän viereeni Kalle Könkkylä, Kynnys ry:n toiminnanjohtaja ja Vammaisfoorumin puheenjohtaja. Tervetuloa, Kalle! Ja Kallen viereen sitten Merja Heikkonen, joka toimii valtakunnallisen vammaisneuvoston pääsihteerinä. Tervetuloa. Kalle Könkkölä, niin kuin täällä olijat me tiedämme, on tehnyt vuosia työtä vammaisten oikeuksien eteen Suomessa ja ympäri maailmaa jo paljon ennen kuin YK aloitti neuvottelut tästä sopimuksesta. On niin paljon, mitä Kallesta voisi kertoa, mutta ei mennä nyt pidempään, vain mainitsen vain pari viimettä kunnianosoitusta. Viime vuonna Kalle Könkkylä sai ensimmäisenä suomalaisena Yhdysvaltojen kansainvälisen vammaisneuvoston merkittävän palkinnon elämäntyöstään vammaisten oikeuksien hyväksi. Ja toissa viikonloppuna täällä Helsingissä Kalle vastaanotti kunniatohtorin arvon täällä Helsingin yliopistossa. Ja Kalle on esikuva monelle, oli sitten vammainen ihminen tai niin sanotusti ei-vammainen. Kalle, ole hyvä. Kiitoksia Kaari kauniista sanoista. Kyllähän niitä aina mukavaa välillä kuulla. Mutta jos puhutaan tämän päivän juhlasta, niin on syytä muistaa se, että tätä vammaisten ihmisoikeussopimusta on alettu valmistelemaan 80-luvulla. Silloin siinä epäonnistui. 90-luvun alussa tehtiin yleisohjeet, joka oli jonkinlainen malli siitä, minkälainen sopimus voisi olla. Mutta vasta 10 vuotta sitten saatiin aikaan se sopimus, mikä nyt Suomi on ratifioinut ja tänään astunut voimaan. Ja täytyy sanoa, että kyllä erittäin hankala ja monimutkainen prosessi on ollut saada kaikki palaset yhtä aikaa kohdalleen, mutta ei nyt muistella menneitä, joka vanhaa muistaa sä tikulla silmään. Ja ollaan iloisia siitä, että ollaan saatu aikaiseksi ja mä toivoisin, että puhemies välittäisi myös kiitokset eduskunnalle, koska se oli noin reilu vuosi sitten, kun me saatiin aika vahvaa tukea siitä, että eduskunta hyväksyi tämän sopimuksen omalta osaltaan ja antoi vaan ohjeet, että vielä yksi laki täytyy muuttaa ja nyt se on muutettu ja ulkoministeri kiikutti seuraavana päivänä, kun tämän itsemääräämisoikeutta koskeva lainsäädäntö oli saatu kuntoon Suomen sopimuksen YK:n päämajaan. Ja siitä on 30 päivää ja tänään tämä sopimus astuu
voimaan. Tämä on meille vammaiselle ihmiselle erittäin tärkeä sopimus. Okei, ei maanantaina maailmaa hirveän paljon parempi kuin tänään. Se on tiistaina pikkuleikisen parempi kuin maanantaina toivon mukaan, mutta jos katsotaan pitkä, vähän pidemmällä aikavälillä, 10 vuoden kuluttua Suomi on toisenlainen ja vammaiset pystyy osallistumaan aivan toisella tavalla yhteiskunnan toimintoihin kuin tällä hetkellä. Siitä voidaan olla iloisia ja tämä on meille vammaiselle ja vammaisjärjestölle, että on tärkeä työkalu. Ja tämä on myös työkalu, jota mä toivon, että tulevaisuudessa voitaisiin käyttää yhdessä niin, että tämä ei ole enää yksinomaan vammaisten ja vammaisjärjestöjen asia, vaan yleensä kaikki muutkin kansalaiset ja kansalaisjärjestöt ja viranomaiset yhdessä toimisivat sen eteen, että vammaiset voisivat osallistua täysimääräisesti yhteiskunnan toimintaan ja tuoda oman panoksensa yhteiskunnan rakentamiseen. Aivan liian paljon ja aivan liian monta kertaa vammaiset ihmiset on jäänyt syrjään ja sen aika pitää saada loppumaan nyt. Ja lopuksi mä ajattelin sitä, että eiköhän ruveta juhlimaan tätä 10.6. Suomen vammaisten uutena itsenäisyyspäivänä. Kiitos kaikille. Ja Nuorukselta terveisiä. Kiitos Kalle Könkkölä. Siinä tuli aika mieleenpainuva ehdotus kaikille. Merja Heikkonen on valtakunnallisen vammaisneuvoston pääsihteeri. Ja tällä neuvostolla ja sen tulevalla muodostelmalla on tärkeä rooli tämän sopimuksen toimeenpanossa ja seurannassa täällä Suomessa. Merja on työskennellyt tätä päivää ennenkin hyvin pitkään vammaisten oikeuksien ja erityisesti näkövammaisten oikeuksien puolesta. Merja, ole hyvä. Kiitos Kaari. Ja kiitos teille kaikille, kun olette tulleet tänään tänne. Ja ilmeisesti aurinkokin on meidän puolella. Sadetta luvattiin, mulla sadettakin mukana sen takia, mutta aurinko paistaa. Tänään on vammaisten päivä. Kalle puhui siitä, että maanantaina kaikki ei ole ihan vielä toisin, mutta kenties sitten 10 vuoden päästä. Ja mä haluaisin sanoa muutaman sanan siitä nimenomaan tuosta toimeenpanosta, vaikka tänään onkin juhlan aika. Elikkä ihan niin kuin Kaari sanoi, niin valtakunnallinen vammaisneuvosto, joka on siis tämmöinen sosiaali- ja terveysministeriön itsenäinen neuvottelukunta, se on nyt, sen rooli muuttuu tämän voimaantulon myötä, eli meistä tulee sitten tämmöinen koordinaatioelin ja nimenomaan tuonne valtion puolelle, eli meidän vanhen tehtävä tulevaisuudessa on saada myöskin kaikki ministeriöt ja valtio mukaan tämän sopimuksen toimeenpanemiseen. Ja oikeastaan sen takia mä haluaisin niin kuin nostaa tässä kaksi tärkeää asiaa tuosta sopimuksen sisällöstä ja toimeenpanosta. Se ensimmäinen asia on se, että niin kuin siellä sopimuksessa sanotaan, että sopimus pitää toimeenpana kaikilla hallinnonaloilla ja kaikilla tasoilla. Niin se on aika kova juttu, eli tarkoittaa sitä, että me ei nyt vaan tästä lähtien sitten enää olla vain sote-kansalaisia, vaan meistä tulee ihan kansalaisia kaikilla yhteiskunnan areenoilla. Pidetään siitä kiinni ja Vane yrittää huolehtia siitä omalta osaltaan, että se myöskin todellisuudessa toteutuu. Toinen asia, josta ei koskaan puhuta liikaa, on tämä osallisuus. Meillä on ollut pitkään vammaisliikkeen teemana, ei mitään meistä ilman meitä. Ja nyt se tavallaan tämän sopimuksen kautta tulee todeksi. Eli Kalle sanoi joskus joku aika sitten, että nyt se aika päättyy, jolloin vammaiset aina sivuutetaan. Että tämän jälkeen sit vammaisia ei voi enää sivuuttaa heitä koskevissa asioissa. Ja lopultahan tämä yhteiskunta on täynnä niitä asioita, mitä niissä vammaisia ei voi sivuuttaa, koska me ollaan kansalaisia siinä, missä muutkin, niin oikeastaan sellaisia asioita ei enää olekaan, jotka ei koskisi vammaisia ihmisiä. Pidetään myös tästä osallisuusoikeudesta kiinni sitten heti, kun on tästä juhlasta selvitty. Kun siellä vielä sanotaan, että kaikilla tasoilla pitää toteuttaa, niin meidän pitää muistaa myös, että se pitää ihan sieltä kuntatasolta, maakuntatasolle ja valtion tasolle mennä läpi koko tämän yhteiskunnan tai sopimuksen toimeenpanoja. Ja vanhen pääsihteerinä mä haluan vielä muistuttaa siitä, että onneksi meillä on kunnalliset vammaisneuvostot, todennäköisesti tulevaisuudessa vielä maakunnalliset neuvostot. Ja tämän sopimuksen kunniaksikin ensi vuonnahan kunnalliset vammaisneuvostot lakisääteistetään. Että se on todella hieno asia. Käytetään myös sitä kanavaa hyväksi, jotta se sopimuksen toimeenpano todellisuudessa toteutuisi aivan sieltä kaikilla tasoilla ja kaikilla elämän aloilla. Vuoropuhelu jatkukoot. Tämä on sitä arkea, mikä astuu sitten maanantaina meidän eteen, mutta hei, ihan niin kuin Kalle sanoi,
tänään juhlitaan ja mietitään sitä toimeenpanoa sitten vasta maanantaina. Kiitos. Kiitoksia paljon, Merja Heikkonen. Hyvät ihmiset, täällä on muuten todellakin aurinko ruvennut, niin kuin Merja tuossa mietti, niin loistavasti paistamaan päivän kunniaksi. Olemme saaneet tähän juhlaan myöskin erittäin arvokkaan tervehdyksen. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö pahoitteli, että ei päässyt aikataulusyistä tänne paikalle, mutta hän lähetti meille tervehdyksen, jonka luen nyt. YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksia sopimuksen ratifiointiin kului Suomen osalta aikaa, kovin monta vuotta. Nyt meidän kaikkien tehtävänä on pitää huolta siitä, että yleissopimuksen täytäntöönpano Suomen osalta tapahtuu tehokkaasti heti ensimmäisestä päivästä alkaen. Vammaisten henkilöiden ihmisoikeuksien ja perusvapauksien täysimääräinen ja yhdenvertainen toteutuminen ei ole Suomelle vain yleissopimuksen asettama velvoite, vaan se on oltava osa suomalaisten arkea. Ihmisoikeudet ja perusoikeudet kuuluvat kaikille. Kiitos tasavallan presidentille tästä puheenvuorosta ja siitä, että hän kunnioittaa tällä tervehdyksellä tilaisuutta. Kiitos näistä sanoista varmasti kaikkien paikalla olijoiden puolesta ja voimme taputtaa myös tasavallan presidentille kiitokseksi tästä. Ja ennen kuin kutsun tänne seuraavan arvokkaan puheen ja tervehdyksen pitäjän, kehotan teitä, hyvät ystävät, aina aika ajoin tässä puistikossa silmäilemään ympärillemme ja kääntämään katseenne. Nimittäin jossain tälläkin hetkellä ehkä joku bongaa on käynnissä performanssi tuolla nurmikolla. Nimittäin tekstiili- ja käsitetaiteilija Jenni-Julia Wallinheimo Heimonen istuttaa YK:n sopimuksen voimaanastumisen kunniaksi pyörätuolin taimia yhdessä Ritva Carlssonin kanssa. Jenni-Julia haluaa kasvattaa apuvälineensä itse, luomuna ja siemenestä saakka. Hän löysi viime kesänä Mynämäeltä, Saarenkartanon mailta, vanhan jo hyvin ylikasvaneen pyörätuolipensaan. Nappasi siitä pistokkaan, kukitti talvella kasvihuoneessa ja keräsi siemenet talteen. Istutettava lajike on vaatimaton, tummapintainen, kaupunkipyörien sukua oleva lajike. Ja näitä kaupunkipyöriä uskoisin olevan täällä paikallakin useampia. Hyvin hoidettuna, monivuotinen, kertoo Jenni-Julia, joka myös sanoo, että hän jalostaa kasvihuoneella parasta aikaa lajiketta, jota voi ohjata hermoimpulsseen ja joka kukkii käyttäjänsä mielentilan mukaan. Eli hyvä Jenni-Julia, missä puistossa oletkin, täältä vilkutamme ja taputamme ja vähän tervehdimme sinua. Jatka ihmeessä työtäsi siellä rauhassa koko tämän tilaisuuden ajan. Seuraavaksi, hyvät ihmiset, tätä tilaisuutta kunnioittaa läsnäolollaan eduskunnan puhemies Marja Lohela, joka tulee esittämään arvovaltaisen tervehdyksensä. Tervetuloa, Marja. Hyvää päivää, järjestöjen edustajat, hyvät naiset ja herrat. Kun herra Könkölä lähetti minulle kutsun saapua tähän tilaisuuteen esittämään tervehdys ja kuuntelemaan muita juhlavia puheenvuoroja tämän tärkeän teeman ympäriltä, niin minua rupesi vähän jännittämään ja mietin kovasti, että mitähän minä teille haluaisin sanoa. Viime kesänä, kun olin ollut ihan vähän aikaa vasta puhemiehenä, otin vastaan hyvin tärkeän ison vieraan, eli Yhdysvaltojen puhemiehen, ja siinäkin tilaisuudessa minua jännitti kovasti, ja hän taisi sen huomata, ja hän sanoi sitten, että Marja, laita vaan nuo paperit tuosta sivuun ja puhu sydämestäsi sitä, mitä haluat meille täällä sanoa, ja niin sitten tein, ja niin ajattelin tehdä tänään myös tässä teille. Iloitsen tästä päivästä teidän kanssanne. Se on tärkeä päivä. Tässä on jo aiemmissa puheenvuoroissakin kuvailtu, miksi se on tärkeä päivä. Se on vaatinut teiltä kaikilta valtavan määrän työtä. Voisi sanoa, että se on vaatinut hikeä, kyyneleitäkin varmasti jossain kohtaa. Sitä on odotettu kauan, siihen on panostettu paljon. Ja nyt kun se on täällä,
tapahtunut vuosien työn jälkeen, niin se on meille paitsi kansallinen ylpeyden aihe ja ilon aihe, niin se on sellainen, jonka eteen meidän kuitenkin täytyy jatkaa myös joka ainoa päivä töitä. Tuolla eduskunnassa ja tai tässä suomalaisessa yhteiskunnassa joskus ylipäätään tuntuu siltä, että asiat pyörivät hirvittävän hitaasti ja kaikki kestää tosi kauan. Mutta se on vähän ehkä sitä meidän yhteistä suomalaista luonteenlaatua, että pelataan niin kuin oikein viimeisen päälle, varmaan päälle ja halutaan katsoa, että asiat kertakaikkisesti tulisivat valmiiksi. Ja silloin niitä joutuu joskus odottamaan ihan luvattomankin kauan. Tällaisessa huolellisessa valmistautumisessa on hyvät puolensa ja on toki huonotkin puolensa, mutta sitten kun on päästy maaliin, kuten nyt, niin uskon, että sen kaiken kaikki se ilo ja onni vähän sitten jättää sen eteen nähdyn vaivan niin kuin, taakseen. Vammaisten asiat eivät missään tapauksessa ole tässäkään yhteiskunnassa valmiita, vaan ne tulevat vaatimaan eduskunnassa, ympäröivässä yhteiskunnassa, täällä eduskunnan oikeusasiamiehen kansliassa, ihmisoikeuskeskuksessa, jatkuvaa tarkkailua, valvontaa, seurantaa, että huolehditaan siitä, että asiat toteutuvat niin kuin niiden kuuluu toteutua. Se on meidän hyvinvointiyhteiskunnamme perusta, että huolehditaan toisista silloin, kun he apua tarvitsevat, ja tästä meidän täytyy pitää kaikissa yhteyksissä viimeiseen saakka kiinni. Ensi vuonna Suomi juhlistaa sitten 100 vuoden itsenäisyyttä, ja minun mielestäni myös tässä edustettuna olevilla järjestöillä on äärimmäisen suuri tehtävä myös ensi vuonna omalta osaltaan huolehtia siitä, että Suomen 100-vuotisjuhla on meidän koko kansan juhla ja että sitä kaikki kykenevät sitten juhlimaan omista lähtökohdistaan. Minun mielestä tässä aiemmassa puheenvuorossa käytetty ilmaisu siitä, että ei mitään meistä ilman meitä, sopii ensi vuoden tilaisuuteenkin. Toivon, että kaikki sitten osallistuvat siihen ja että iloitaan siitä, mitä on yhdessä tämän maan eteen saavutettu. Olemme erilaisia, mutta olemme samanlaisia, olemme samanarvoisia. Nautitaan tästä hetkestä ja nautitaan ensi vuodesta sitten kaikki täysin rinnoin ja tehdään työtä paremman tulevaisuuden eteen. Kiitoksia. No niin, hyvät ystävät, kiitoksia eduskunnan puhemies Marja Lohelalle näistä kannustuksen ja ylpeydenkin sanoista. Jatketaan yhdessä ja yhteistyössä. Seuraavaksi meillä on vuorossa pieni keskustelu vammaisten oikeuksien sopimuksen merkityksestä ja muutenkin vammaisten oikeuksista ja elämästä tulevat keskustelemaan Kehitysvammaliiton toiminnanjohtaja Marja Nohtonen, ja hän haastattelee moniosaaja K. Havumäkeä. Tervetuloa K. eli Kalle Havumäki ja Marja Nohtonen. Huomenta, hyvä juhlayleisö. Tänään meillä on todellakin syytä isoon juhlaan. Tänään juhlitaan ja ensi viikolla tehdään töitä. 10 vuotta, se on tosi pitkä aika. Sitä me ollaan odotettu ja nyt se on oikeasti totta. Tämä YK-vammaissopimus on ihan merkittävin lainsäädännöllinen uudistus vuosikymmeniin Suomessa ja nyt meillä on syytä juhlia. Tässä juhlahumussa me Koon kanssa päätettiin vaihtaa vähän rooleja. Nimittäin Ko on radiotoimittaja ja rap-muusikko tuolta Radiovalosta, Lyhty ry:stä. Kyllä. Ja nyt sitten Ko Havumäki onkin vähän toisessa roolissa. Katsotaan, miten tämä menee, mutta haastattelu me luvataan, mutta räpistä ei ole ihan varmuutta. Katsotaanpas, miten sen kanssa käy. Mutta Ko, niin. 10 vuotta, tosi pitkä aika. Urheilutoimittajilla on tapana kysyä aina, että miltä nyt tuntuu. Hyvältä tietenkin. Eks niin, Suomen kansa? Hienoa. Arvostan suuresti, arvostan. No niin, meistä kaikista tuntuu varmasti tosi hyvältä. Ko, mitäs sinun mielestä on kaikista tärkein asia, mikä pitäisi nyt muuttua, kun tämä YK-sopimus
tulee voimaan ja astuu voimaan? Ensinnäkin Suomen kansa tietää varmasti, että vammaisia ei saa kiusata. Eks niin? Ja mun mielestä se ei ole oikein. Mutta mitä se merkitsee mulle, niin mä saan enemmän sitä, että kaikki tavalliset uskaltaa tulla juttelemaan mulle, että ei kannata pelätä, vammaisia ei kannata pelätä, koska me ollaan niinku, me tehdään hyvää työtä teidän kanssa ja te teette hyvää työtä meidän kanssa. Eks niin? Juuri näin. No kun sä oot radiotoimittaja ja saat paljon haastatteluja ja sitten sä joudut etsiin tietoa internetistä ja somesta ja tässä YK-sopimuksessa, niin tämä nyt velvoittaa meitä vähän tekemään helppokäyttöisiä ja saavutettavia palveluita. Mitäs mieltä sä olet, että onko täällä Suomessa helppo saada tietoa? Saako kaikki vammaiset helposti tietoa? No, kyllä pitäisi saada. Pitääkö meidän tehdä vielä jotakin sen eteen? Pitäisi. Mitäs meidän pitäisi tehdä? Et vammaiset saa mennä nettiin ja kaikkialle minne ikinä. Nimenomaan, niin, joo. Kyllä. Kyllä. No vielä yksi kysymys. Tämä YK-sopimus, niin siinä sanotaan myös niin, että jokaisen pitää saada päättää, kenen kanssa asuu ja missä asuu. Ja jokaisella on oikeus käydä koulua ja oikeus tehdä töitä, muun muassa palkkatöitä. Joo. Mikä sinun mielestä on kaikista tärkeintä tässä YK-sopimuksessa? No, että itsemääräämisoikeus. Eli kaikilla pitäisi olla itsemääräämisoikeus. Eli kukaan muu ei saa puuttua sinun asioihin. Koska muuten, jos joku sanoo, että esimerkiksi, että sä et saa niin kun mennä minne vaan, niin sitten se on ongelma. Ja kaikilla pitää olla itsemääräämisoikeus, niin kuin minullakin on, niin teillä myös. Niin. Näin se menee. Kyllähän tämä sopimus tosiaankin meitä velvoittaa, että vammaisia ihmisiä ei saa enää ohittaa. Ei niin. Kyllä, juuri näin. No mitäs vielä, jos katsotaan tulevaisuutta ja mietitään tuossa, taisi Kalle puhua 10 vuoden päästä, toinen Kalle, niin mitäs jos ajatellaan 5 vuotta? Niin minkälainen sinun unelmien Suomi on 5 vuoden päästä, kun tämä sopimus on ollut 5 vuotta voimassa? No, että vammaisia tullaan moikkaamaan missä vaan. Ja kunnioitetaan tasa-arvoisesti ja olla niinku tavallisten pitää niinku oikeasti nyt kuunnella tää on oikeasti vähän outo, että jos te olette niinku miettinyt, että mikä on tyhmin asia, mitä niinku tavalliset ihmiset, niin nettikommentit, negatiiviset nettikommentit, kaikki sellainen turhanpäiväinen selitys netissä, että vammaiset on tyhmiä, vammaisten kaivoa olla kaveri, vammaisten kanssa sitä, tätä, niin se pitää muuttua oikeasti, eikö niin? Kyllä. Näin on. Eli yhdessä tehdään yhdenvertainen Suomi. Hyvä, kiitos Kalle. Suuri kiitos Kalle Havumäki ja Marjana Ohtonen Kehitysvamman liitosta. Eli moikkaillaan ihan sama, keitä me ollaan. Siinä nyt hyvää lähtökohtaa. Seuraavaksi on aika musiikin ja on aika päästää ilmoille hieman juhlatunnelmia. On vuorossa todellinen jazz-virtuosi. Hän on mies, jota on kutsuttu myös Hammond Neroksi. Ja hän itse pyysi esittelemään itsensä, että olen Hammond-urkuri Kalle Salonen. Tervetuloa, Kalle Salonen. Moi vaan. Ja mä oon sitä mieltä, että vammaispalvelusta ei pidä leikata ollenkaan hallitukselle. Terveisiä, lopettakaa leikkaaminen koulutuksesta ja vammaisilta ja kaikilta. On tyhmää. Joo. Ja sanon, että oikeudenmukaisuus ja työ pitää säilyä. Sen mä voin sanoa, että työ ja oikeudenmukaisuus pitää säilyä Suomessa. Jes, ja sitten vammaisia pitää kunnioittaa ja niin, että meitä kunnioitetaan ihmisinä ja eikä syrjitä eikä oteta työpaikalle töihin, vaan kunnioitetaan ja pidetään yhdessä hauskaa. Ja nyt mä menen soittaa. Kiitos! Yeah.
Asioihin. Nimittäin nyt, kun Suomessa on vihdoin saatu tämä sopimus voimaan, on viranomaisten tehtävä, kuten täällä on kuultukin, panna se täytäntöön toimeen. Ja vaikka juhlapäivä, niin on syytä olla rehellinen, että kyllähän tämä toimeenpano täysimääräisesti tulee olemaan kova homma. Ja vammaisjärjestöjen ja meidän muiden ihmisoikeusjärjestöjen työtä tullaan tarvitsemaan näin, uskoisin, vielä aika paljonkin, että se sopimus sitten ihan kaikilta osilta toteutuu. Mutta onneksi meillä on viranomaisia, joiden päätyönä on ihmisoikeuksien ja yhdenvertaisuuden edistäminen. Ja heitä on täällä tänään paikalla. Seuraavaksi vuorossa yhdenvertaisuusvaltuutettu Kirsi Pimiä sekä tässä eduskunnan yhteydessä toimivan ihmisoikeuskeskuksen johtaja Sirpa Rautio. Olkaa hyvä, Kirsi ja Sirpa, tulkaa tänne eteen. Hyvät ystävät, upeaa, että YK:n vammaissopimus tulee tänään Suomessa voimaan. Hurraa sille! Yhdenvertaisuus ja syrjimättömyys ovat sopimuksenkin keskeisiä periaatteita. Sopimus tulee auttamaan meitä omassa työssämme. Se vahvistaa yhdenvertaisuuslakia. Se auttaa meitä tulkitsemaan sitä myös täällä Suomessa. Myös vammaissopimuksen tulkinta kansainvälisesti tulee vahvistamaan vammaisten oikeuksia Suomessa, uskon näin. Minun mielestäni on tärkeää se, että sopimus kattaa kaikki elämänalueet, kuten täällä on jo niin monessa puheenvuorossa todettu. Se antaa myös vammaisille pääsyn kansainvälisesti yksilöllisen valitusoikeuden kautta. Sopimus ylipäätään lisää tietoisuutta vammaisten oikeuksista. Kuten todettiin, ratifiointi kesti kauan, mutta me olemme tänään tässä päivässä, kun sopimus tulee voimaan.
ja työ jatkuu tästä eteenpäin. Yhdessä me kaikki täällä tänään, järjestöt, te, jokainen ihmisenä, voitte edistää vammaissopimuksen tunnettavuutta täällä Suomessa. Ja me tulemme tietysti sitä omassa viranomaisen roolissamme tekemään. Toinen tehtävä, mikä jatkuu, on sen valvonta. Sirpa varmasti kertoo tässä ihmisoikeuskeskuksen roolista tässä, mutta omalta osaltamme me tulemme varmasti tekemään paljon yhteistyötä. Mutta nyt kiitoksia tästä ja juhlitaan, kuten on kaikki muutkin todenneet. Kiitos. Tämä on todella hieno päivä ja iloinen päivä. Ja tämä sopimus toi uuden tyyppisen kansallisen valvonnan ja edistämisen yhdeksi tehtäväksi. Se tuli Suomen kansalliselle ihmisoikeusinstituutiolle, joka on ihmisoikeuskeskus yhdessä eduskunnan oikeusasiamiehen kanslian kanssa. Ja täällä on Petri Jääskeläinen ja J.P. Konttinen yleisössä. Eli valvonta on pääasiassa näiden viranomaisten niskoilla. Keskuksen tehtävä on enemmän edistää, koordinoida, tehdä yhteistyötä. Ja meillä on ihmisoikeusvaltuuskunta, jonka kautta vammaiset henkilöt ja vammaisjärjestöt tullaan osallistamaan kaikkeen tähän toimintaan. Ja Kalle Könkkölä, hän on tämän valtuuskunnan varapuheenjohtaja. Ja meillä on siellä erityinen tämmöinen komitea perustettu juuri tällä viikolla tätä toimintaa varten. Et työhän alkaa vasta tästä. Tämä on vaativa ja iso työ, mutta tämä on todella myös hieno asia. Ja odotamme todella innokkaasti yhteistyötä ja tehtävän alkamista tänään. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Kiitos yhdenvertaisuusvaltuutettu Kirsi Pimiä ja ihmisoikeuskeskuksen johtaja Sirpa Rautio. Ja paljon on kuultu hyvää tahtoa, hyviä aikeita ja uskon, että me kaikki yhteistyössä vievät tätä asiaa eteenpäin. Että henki on jotenkin kaikilla ainakin tällä hetkellä todella yhteinen, innostunut ja vähän sellainen voimaantunutkin, jota tietysti tässä tarvitaan paljon. Meillä on vielä tulossa kolme tärkeää puheenvuoroa tervehdystä vammaisjärjestöjen edustajista. Kalle Saloselle huikkaisin, että voit tulla vielä istumaan dekkisi taakse hetkeksi, koska näiden seuraavien puheenvuorojen välissä voit vetää pikku soolot vielä sieltä kohta. No siellä on tulossa hyvä kysymys, ketä on puhumassa. Me nyt vaan voit sinne jo mennä odottelemaan, nimittäin ei ole hän, mutta seuraava puhuja on Markku ja hänen jälkeensä voit lurauttaa vielä pienet tuuttaukset. Eli tämän päivän puheenvuorot aloittivat vammaisjärjestöjen ja itsekin vammaisten ihmisten tervehdykset. Ja niihin me myös lopetamme nämä puheosuudet. Seuraavaksi vuorossa Kuurojen liiton toiminnanjohtaja Markku Jokinen. Ja Markku on seurannut YK:n vammaissopimuksen syntyä aivan alkuvaiheista lähtien yhdessä muun muassa Kuurojen liiton pitkäaikaisen johtajan ja YK:n ihmisoikeuspalkinnon toissa vuonna saaneen Liisa Kauppisen kanssa. Ja Markku on luvannut kertoa meille jotain sopimuksen neuvottelujen alkuvaiheesta. Ole hyvä, Markku Jokinen. Pienen järjestelyä vaatii, että tulkki menee tuonne lavan eteen, sillä minä viitan. Hyvä, Täki. On hieno palata siihen hetkeen, joka tapahtui 10 vuotta sitten, kun neuvotteluprosessi saatiin päätökseen. Minä ja Liisa Kauppinen oltiin monta vuotta mukana neuvotteluprosessissa ja muistan edelleen hyvin sen hetken, kun astuttiin ulos YK:n päämajasta. Katsottiin toisiamme vähän epäuskoisena ja suorastaan kylmät väret iholla me katsottiin toisiamme, että toteutuiko tämä todella? Vammaisliike, vammaisjärjestöt, ihmisoikeusinstituutiot, valtion edustajat, olimme todellakin saaneet tämän prosessin päätökseen. Se tuntui huikealta. Katsoimme toisemme ja tuntui todella hienolta, että nyt ollaan saatu aikaan ensimmäinen kansainvälinen ihmisoikeussopimus, joka toteaa, että viittomakielet kuuluvat kielten joukkoon. Se myöskin tunnistaa erilaiset kulttuuri-identiteetit, joita vammaisilla ja muillakin ihmisillä on. Ja siinä
kun aloimme Liisan kanssa pohtia tulevaa ja katsoimme eteenpäin, niin ajattelimme, että tästä se työ lähtee. Silloin tämä neuvotteluprosessi YK:n sisällä oli hyvin, hyvin intensiivinen, mutta henki oli todella kaunis. Meidät otettiin vastaan yhdenvertaisena neuvottelukumppaneina. Meidät aidosti huomioitiin. Ne asiat, joita me ajoimme, ne tuli oikeasti sinne paperille ylös. Ja ne on nähtävissä sopimuksessa konkreettisesti. Ja pakko silti sanoa, että Suomessa ihan tätä samaa henkeä ja tahtotilaa en ole vielä täysin samassa mittakaavassa havainnut. Pitäisi ymmärtää, että vammaiset henkilöt ja ihmisyyden monimuotoisuus on luonnollinen osa ihmiskuntaa ja ihmisyyttä. Ja me kaikki ollaan osana tekemässä Suomesta parempaa paikkaa elää. On aivan luonnollista ja itse asiassa todella hienoa olla vammainen henkilö. Ja tämä on se henki, jota YK:n vammaissopimus kattaa kokonaisuudessaan. Me voidaan panostaa yhtä lailla kuin muutkin koko kansan ja ihmiskunnan hyvään hyvinvointiin. Ja meidän tulee pystyä nauttia täysivaltaisesti ihmisoikeuksista. Ja se mikä tulee muistaa, että me ei olla vähemmistö. Meitä on yli miljardi vammaista henkilöä ympäri maailman. Me ollaan todella iso porukka. Me ollaan itse asiassa enemmistö. Muistetaan se. Ja tämä täysimääräinen osallistumisen mahdollisuus on todella tärkeää. Pitää poistaa esteitä, sekä asenteellisia esteitä että ympäristön esteitä, jotta se voi toteutua. Ja tämä ei koske pelkästään vammaisia, vaan kaikkia suomalaisia. On tosi upeaa olla täällä juhlimassa teidän kanssa sopimuksen voimaantuloa. Ja tässä pian, kun Suomikin täyttää 100 vuotta, niin olla tekemässä Suomesta entistä parempaa paikkaa elää ja asua yhteistyössä. Ja samalla edistää maailman rauhaa muiden kansien kanssa. Yes. Meillä on 2 puheenvuoroa vielä, mutta tässä välissä Kalle Salonen vielä ilahduttaa meitä musiikilla, koska se kyllä kuuluu juhlatunnelmaan oleellisesti. Ja sen jälkeen sitten alamme jakelemaan ilmapalloja, jotka lähetämme rumpujen pärinän saatteessa taivaalle. Eli kohta Ihmisoikeusliiton työntekijät ja muut vapaaehtoiset aktiivit täällä rupeavat niitä tässä jakelemaan halukkaille. Ja sitten on tarkoitus siirtyä täältä kulkueena tuonne musiikkitalolle,
jossa Kynnys ry vastaa tarjoilusta ja ylöspidosta ja ohjelmasta. Siellä on luvassa Kalle Könkkölä avaa ja puhuu siellä ja vetää tilaisuutta, ja myöskin entinen ulkoministeri, nyt kansanedustaja Erkki Tuomio, joka Suomessa on ollut aika keskeisessä roolissa tämän sopimuksen osalta monessa kohdassa, niin hän on luvannut puhua myös siellä, ja siellä on myös pientä tarjoilua ja siellä skoolataan sitten vielä sisätiloissa. Ja kulkeminen menee niin, että lähdemme tuonne poliisiauton suuntaan. Poliisi muuten, kiitos paljon teille, olette todella ystävällisesti olleet hengessä tässä mukana koko tilaisuuden järkkäämisessä. He johdattelevat meidät suoraan tuon suojatien yli, ja toivottavasti liikenne pysähtyy siksi aikaa, että pääsemme siitä rauhassa yli. Ja sitten kulkue jatkaa tuolla kävelyrampin puolella. Seuraatte vaan mukana kyllä, niin ette eksy kohti tuota musiikkitaloa, eli emme mene autoteitä pitkin. Yksi ylitys tuosta ja sitten sinne sitä kävelytietä pitkin. Ja siellä on tästä Sanomatalon puolelta, mennään sisään, siinä on esteetön pääsy ja ollaan saman tien siinä alakerran lämpiössä sitten tämä juhlat jatkuvat. Mutta nyt kutsun vielä puhujia paikalle meille loppuun puhumaan. Seuraavaksi Invalidiliiton lakimies Henrik Gustafsson. Tervetuloa, Henrik. Kiitoksia, pääsin lauteille. Tervehdysarvon juhlia. YK:n vammaissopimus on nyt voimassa olevaa oikeutta. Vammainen ihminen ei ole objekti, ei lääketieteellinen kohde, vaan subjekti, joka voi vedota YK:n vammaissopimukseen arjessa. Hän on aktiivinen toimija ja julkisen vallan on kuitenkin viran puolesta otettava huomioon vammaisten perus- ja ihmisoikeuksien toteutuminen, ja nyt jatkossa edellyttää myös asennetta ja yksityisten tahojen huomioimista, että ottavat vammaisten ihmisten oikeudet huomioon. Nyt on siirryttävä sanoista tekoihin. Ensinnäkin meillä Invalidiliitossa on julkaistu tänä keväänä YK:n vammaissopimuksen käsikirja, joka tarkoituksena on tietyllä tavalla vaikuttaa YK:n vammaissopimuksen toimeenpanoon. Siellä kiinnitämme huomiota sopimusartikloiden niiden suhdetta vammaisen ihmisen elämään, arkeen, lainsäädäntöön ja oikeuskäytäntöön. Ja onpa siellä oikeustapauksia, joita voi yhdessä sitten ratkoa, ja sieltä löytyy vastaukset. Ja meidän liiton nettisivulla tämmöinen YK:n vammaissopimuskäsikirja on, löytyy vaikuttamistoiminnasta. Mutta toiseksi YK:n vammaissopimuksen artikla 33 edellyttävät vammaiset otetaan mukaan vahvasti heitä koskevaan päätöksentekoon. Tämä koskee myös hankintalain soveltamista, mikä on aiheuttanut suuria tulkintaongelmia ja ongelmia vammaispalveluiden järjestämisen kohdalla. Näin on erityisesti asumispalveluissa ja henkilökohtaisessa avussa. Eli sosiaalipalveluita, jotka menevät iholle, ei saa kilpailuttaa eikä tule pirstaloida elämänmittaisia tarpeita muutaman vuoden välin kilpailutuksella. YK:n vammaissopimuksen itsenäisen elämän ja osallisuuden vaatimus lähtee kuitenkin siitä, että vammaisella ihmisellä on oikeus valita asuinpaikkansa, asuinkumppaninsa, eikä vammainen ole velvollinen käyttämään ennalta määrättyjä asumisjärjestelyjä. YK:n vammaissopimuksen voimaantulo tarkoittaa kohdallamme, että emme ole enää oman elämämme sivustakatsojia. Tänään on hieno päivä, on muutoksen aika, julistetaan täten yleinen vammaisrauha. Kiitoksia paljon, Henrik Gustafsson. Ja uskoisin nyt luottaa siihen, että ei saada ihan tässä ennen kello 11, ja toivottavasti ei sen kävelynkään aikaan, mutta nopeasti vedämme kuitenkin kaikki jäljellä olevat puheenvuorot. Ja iloksemme saamme myös tähän yhden ekstra puheenvuoron ruotsinkielisten vammaisjärjestöjen puolesta. Ja todella hienoa, että aktiivisesti ilmoittauduitte tänne puhumaan paikan päälle, koska myöskin paitsi viittomakielinen vähemmistö on ollut aktiivisesti edustettuna, niin on tietysti tärkeää, että muut kielivähemmistöt ovat paikalla, koska he ovat osaltaan todella paljon olleet vauhdittamasta tämän sopimuksen voimaan saattamista Suomessa. Kukapa teiltä tulee puhujaksi? Hanna Grandell, ole hyvä. Hej på er! Trevligt att se så många
fina människor här. Och det är jätteviktigt att vi tar upp det här på svenska också, för vi är också en del av Finland och vi vill vara med också, och vi är också en minoritet, men vi finns. Och det är viktigt, tycker jag. Nu har vi kommit ett steg på ju. Nu har vi kommit ett steg att vi finns där som i lagen. Nu ska vi göra någonting åt det också. Nu kommer det steget när vi ska göra handling också. Nu är det svart på vitt på papper och nu ska det bli handling också. Och ingen... Vänta, vad säger hon, Therese? Hon säger att alla kan ha en droppe i oceanen. Utan en droppe är ingenting. Tack så jättemycket, Hanne Grandell från organisation Steg för steg. Tack. Ja viimeisen tervehdyspuheenvuoron tulee pitämään näkövammaisten keskusliiton, tai liiton nykyään nimeltään, näkövammaisten liiton puheenjohtaja Sari Loijas, jonka jälkeen päästämme ääneen meidän päivän juhlarummuttajat. Nyt Sari Loijas tulee sanomaan meille viimeinen tervehdys. Sari on pitkän linjan vammaisten oikeuksien työntekijä, niin kuin niin monet, jotka täällä tänään ovat. Kiitos kaikille paikalla olijoille ja puhujille jo nyt, mutta nyt vielä Sari Loijaksen puheenvuoro. Ole hyvä, Sari. Kiitoksia. Ihan lyhyesti. Näen tämän YK-sopimuksen tietynlaisena tiekarttana. Vammaiset ihmiset lähtivät vaeltamaan tähän karttaan merkittyjä valtateitä kohti YK-sopimusta, joka hyväksyttiin. Sen jälkeen jokaisen maan edustajat lähtivät vaeltamaan takaisin kohti omaa kotimaataan ja kohti sopimuksen ratifiointia. Suomella tämä matka oli vähän pitkä, mutta nyt on päästy maaliin. Ja nyt sitten olemme tietyllä tavalla uudessa tienristeymässä. Nyt meidän pitää lähteä siihen suuntaan, että sopimus myös tulee osaksi meidän jokaisen arkielämää. Ja se myös siellä näkyy uudenlaisena oikeuksien tunnistamisena ja tunnustamisena. Ja siinä meillä vammaisjärjestö työtä tekevillä ihmisillä on merkittävä rooli, että me teemme tämän sopimuksen tutuksi ja tunnetuksi myös meidän oman jäsenistömme keskuudessa. Se, että sopimus tunnetaan ja tiedetään, mitä meidän on oikeus odottaa viranomaistoiminnalta, varmasti edistää meidän omien oikeuksiemme toteutumista. Tie siihen täydelliseen toteutumaan on edelleenkin avoinna edessämme. Me voimme kulkea sen tien läpi sujuvasti, ilman kompurointia, mutta me voimme huonolla toteutuksella kaatua rähmällemme. Siksi olen valmis yhtymään Kalle Havumäen näkemykseen, että älkäämme tehkö nyt heti alkumetreillä tyhmyyksiä. Lähtekäämme viemään tätä sopimusta kunnialla eteenpäin ja panemaan sitä toimeksi niin, että emme kompastuisi ensimmäiseen kiveen. Kiitos. Suuri kiitos, Sari Loijas. Nyt kutsun tänne lavalle meidän juhlarummuttajat. Sen jälkeen siirrymme sitten kulkueena kertaan vielä tuonne musiikkitalolle. Tuolta suunnasta lähdetään ja siellä tosiaan juhlapuhumisia jatkavat muun muassa Kalle Könkkälä ja täälläkin nyt paikalle saapunut kansanedustaja Erkki Tuomio. Ja samalla kiitänkin muitakin kansanedustajia. Teitä näkyy saapuneen tänne kourallisenkin verran useista eri puolueista. Se on erittäin tärkeää, sillä teillä on
paljon vastuuta sopimuksen täytäntöönpanosta ja vammaisten oikeuksien turvaamista. Kiitos teille, jotka olette paikalla täällä teidän työpaikkanne edustalla. Se on hienoa ja tärkeää. Mutta nyt on todellakin pärinän aika. Juhlarummuttajien ryhmää vetää Toni Välimaa, muusikko Toni Välimaa, joka on tullut tunnetuksi myös yhtyeestä. Toni Välimaa, kyllä, yhtyeestä. Herran jestas, talo, nimenomaan Toni Välitalo. Jotain virhettä pitää juhlaa kuulua, joten tärkeässä paikassa Tonin nimi meni väärin, mutta nyt meni oikein. Kiitos Kalle siitä. Toni on tullut tutuksi sellaisesta yhtyeestä kuin Pertti Kurikan nimipäivät. Oletteko kuulleet? Ja Toni liidaa tätä rumpuryhmää. Kutsun tänne. Siellä on tulossa ainakin Markus Mervola ja Aki Alakokko rumpalit ja Aleksi sukunimi Karuchos ja kuka vielä oli? Pari muuta vielä toistaiseksi nimeämätöntä. Olkaa hyvä herrat, tänne rumpuryhmä paikalle. Lähetämme ne tervehdykseksi taivaalle. Aleksi Pahkala, joka on tuottanut tätä tapahtumaa, huutaa kohta YKK. YKK! Kiitos Toni Välitalo ja rummuttajat, ja he saattelevat meitä vielä sitten musiikin tahdissa. Annamme kiitoksia täällä juuri kaikille puhuneille kukkien muodossa, ja he lähtevät liidaamaan tuota kulkuetta tuonne kohti tuota poliisiautoa ja siitä sitten tien yli, Mannerheimin tien yli. Työvammaisten oikeuksien puolesta ja laajemmin ihmisoikeuksien edestä jatkuu. Olkaa te kaikki ja me kaikki mukana siinä työssä, siinä muodossa, kun jokaiselle itselle sopii. Pienikin tuki on arvokasta. Vammaisten oikeudet ovat kaikkien asia tänään, huomenna, aina. Kiitos paljon ja nähdään kohta Musiikkitalolla.